Äidille aamukahville se kutsus mut sinne, mutta se sanoi, että sille ei ole siellä mitään, niin mä otin aamupalat messiin ja mä lähdetään sinne kahville. Ei siinä sen. No noin, miksi on? Hyvin on kyllä kaikki täällä jäässä. Lunta ei ole satanut kuitenkaan. Tää on tämmöstä huuretta ilmeisesti. En tiedä. Olisiko ehkä vähän satanut? Kovin jäistä. Kovin on jäistä. On tosiaan ihan jää tätä asfaltti tässä nyt. Pelit meneillään. Haukkukaa mun. En, mulla on tommosia pieniä sämpylöitä. Mulla on tällä hetkellä rokia mitään. Tää sit YouTube. Ne hakee se sieltä oukasta saman tien. Joo, niin Niilo. Joo, pystyssä. Niin Niilo. Se on siellä. Eikö se ole karjalla on päässä? Kurkkua. Ei leikellä veitsellä, vaan... Mikä se on? Juustohöylällä. Tuolla on kaksi valkoista, jos iso päivä. Se on hyvä, että se yksi huutelee sillä pallolla. Joo. Viskoo sitä itselleen. Äiti puhuu naapurikoirista. Nyt siellä on kaksi sellaista valmista. Yhdessä vaiheessa niitä oli kolme. Oliko täällä muuten muija kuin juustopaketti? Ei. Mä viimeksi toin. Ei, kyllä sä oot vienyt sen mukana. Niin. Sun kautterit tai mitkä ne on, ne mä söin. Hyvä. Mitä ne tekee siinä saunassa? Siis tää on hyvä, tää on paljon hyvä suomalainen kevyt arkimaitojuoma. Siinä on hyvin lyhyt maidon nimi. Paljon hyvä suomalainen kevyt arkimaitojuoma. Jaa. Aika hyvä, aika hyvä. No, semmoinen se Johanna toi. Etkä ne juo sitä sitten. Mä en enää juo näitä kevyitä, mä oon vaihtanut siihen rasvattomaan. Tosin niinku joku kaakao ja sitten toi kun laittaa muroihin niin joku rasvaton, niin se on ihan älytöntä, se on kuin veden kanssa ottais. Ai niin, koska en mä tarvi sekoittimessa. Mihin semmoista rakkaita sulla on? Mä laitan maitoon kahviin sekään, niin se jää muuten lillumaan. Se pitää saada pohjalla asti. Mulla on semmonen luulotauti. No joo. Vaikka ei saisi luulla. Mut jos se onkin tautina, niin sit varmaan saa luulla, kun sit sille ei voi mitään. Se pitää kysyä Jamilta. Niin, pitää. Että aina selvitä sulle. Mut mitä ehtoja on luulemisen sallimiselle? Joo. Onko ylipäätänsä olemassa vaihtoehtoa, että luulla saisi?
sinne mennä mun hampaa. No niin, lääkitys. Mä en oo muuten ottanut aamulääkitystä. Ah, minä tiedän, siinä on nyt kaksi boksia. Mä en tiedä, kumpaa. Heippa. Mä ruvetaan katsomaan niin. Hakee toi niin rikka imur. Rikka imur. Missä se on tuolla? Leivän jänne. Leivän murusia. Sitten mä paistoin yöllä, niin tai illalla yöllä noit pihvejäni. Se nyt vieläkin vähän tuossa haisee. Joo. En silloin laittanut huuhtelua heti, kun se oli niin kuuma. Täällä on tämmönen. Mun pitäisi mä en tiedä kerroinko me jollain videolla sen, mutta mä noin niin. Täällä on 120 senttinen tämmönen loisteputki. Niin se olisi tarkoitus vaihtaa lediksi, niin mä otin ton irti. Et mä katsoin, että mittasin sen ihan mittanauhalla. Että osaan ostaa sit, kun pääsen kaupunkiin, niin tommosen valon. Joo, mitäs mä? Olisiko se niinku näin? Näin. Joo. Näin siinä sen.